Janne, mä oon tullut sun kanssa keskustelemaan terassiasioista, koska bongasin hyvin kiinnostavan asian, jonka nimi on Click It Up, eli nostettava terassilasikaide, tuulensuojakaide. Mökeillä ja terassilla yleensä pääpaino on siinä maisemassa. Yleensä se on se, mikä se on se juttu. Ja terassi tehdään yleensä siihen parhaimmalle paikalle. Ja siihen parhaimmalle paikalle yleensä myös vähän tuulee. Niin tämä lasikaide ei peitä maisemaa ja tästä saat 190 senttiä korkean tuulensuoja. Kukas tämmöisen briljantin systeemin on kehittänyt? Tämän keksi ruotsalainen Fredrik Johansson Halmstadissa Ruotsissa. Ja tämä tuote tuli valmiiksi noin 9 vuotta sitten ja me on myyty näitä Suomessa noin 5 vuotta. Tässä tuotteessa on ihan viimeisen päälle kehitetty nämä, että tämä on merenrantaolosuhteisiin. Tämä on haponkestävää terästä, on kaikki kannet. Siinä on lasia ja alumiinia. Ja tuo alumiini on pinnotettu semmoisella anodisoinnilla, eli tätä on saatavana vain 2 värissä, musta tai alumiini. Vaatiiko tämä, kun tämä asennetaan tavallaan siltä terassin pohjalta, erikoisominaisuuksia? Se ei saa routia, koska tämä mekanismi ei tykkää siitä, että se terassi eläisi kovin paljon. Että puurunkoon terassi on se kaikista yleisin, sitten on betonia jonkun verran, terästä hyvin harvoin. Ja kiinnitys onnistuu niihin kaikkiin. Näitä kaiteita on vakiomittaisina. Metrinen on se kaikista lyhin ja 10 sentin välein siitä ylöspäin 1,8 metriä asti on saatavana valmiita elementtejä. Ja niitä vaan pistetään rinnakkain ja vierekkäin, rakennetaan kulmia niin kuin halutaan. Ja ne toimitetaan ihan valmiina. Sen kun vaan periaatteessa lavalta nostetaan kaverin kanssa paikalla ja ruuvataan kiinni. Kuvittelisi, että myöskin ravintolat kiljuen on innostuneita tämän tyyppisistä ratkaisuista. Kyllä. 60% myynnistä menee yksityishenkilöille ja 40% ravintoloille. Tällä voit rajata alueita. Sen lisäksi saat tuulensuojaa, niin se saattaa vaimentaa myös ääntä. Eli varsinkin kadunlaidassa, jos on ravintola ja tämä laittaa siihen kadunlaitaan, niin tämä rajaa sen katumetelin ja sen sisäkeskustelualueen ihan erilaiseksi. Tämä itse tuote toimii kaasujousella. Täällä pylvässä on sisällä kaasujousi, joka nostaa sen ylös. Ja se vapautetaan painamalla tästä sisempää lasia, jolloin kaasujousi työntää sen ylös. Eli tässä on toimituksen mukana tuleva kahva. Tämä auttaa sitä käsittelyä. Eli näin se lähtee nousemaan. Vuosikausia tätä katselua, että on aina yhtä mukava katsoa tämän maagista nousemista. No ihan oikeasti. Tämä on kiva Tämä on vähän niin kuin magic. Sä oot vissiin nähnyt sen muutaman kertaa. Olen. Joo. Olen. Ja sitten kun sä haluat sen alas, niin tästä vaan painetaan ja suoraan alas vaan, niin se lukittuu ala-asentoon. Noin. Helppoa. Onko näissä minkälaiset toimitusajat? Toimitusajat on tosi lyhyet. Eli nämä tulee tehtaalta 2-3 viikossa asiakkaalle. Se on niin lyhyt toimitusaika, että me ei pidetä Suomessa oikeasti varastoa, vaan ne tulee suoraan tehtaalta suoraan asiakkaalle.